Moi, tässä on Jukka Hansalaisopistosta ja nyt meillä on vieraana Arsen Kaader, joka tulee tänne Hansalaisopistoon vetämään Kesytä äiti Venäjä-seminaaria. Okei, ensimmäinen kysymys on tietysti se, että kuka on Arsen Kaader, eli milles lihaksilla tänne tullaan Venäjästä puhumaan, eli kuka sä oot? Juu, hei. Eli tosiaan Arsen Kaader on nimeni, olen kotoisin Venäjältä. Muutin Suomeen 90-luvun alkupuoliskolla vanhempien kanssa ja lähdin täältä sitten opiskelemaan 3. luokalta eteenpäin ja kävin armeijan, yliopiston. Meillä oli aina vahvat siteet Venäjälle, kävimme useasti Venäjällä ja sitten opiskelinkin myös Kasanin valtiollisessa yliopistossa oikeustieteen kandidaatiksi ja valmistuin 2010. Työskentelin Venäjällä pitkään, olin suomalaisessa yrityksessä Pietarissa, Pietari-yksikön juristina sekä Kasanissa yhdessä suomalaisessa rakennusyrityksessä juristin avustajana aikoinaan. Nyt tällä hetkellä työskentelen vanhempien yrityksessä. Olemme venäjän kieleen erikoistunut kielikoulu ja koulutamme Suomessa, Helsingissä, Tampereella, Lahdessa, Pietarissa, Jyväskylässä suomalaisia liikemiehiä, jotka lähtevät Venäjälle tekemään kauppoja. Okei. Eli oletettavasti siis tiedät, mistä puhut, kun puhutaan siitä, että minkälaista Venäjälle lähteminen on. Okei, hyvä. Mutta kun mietitään suomalaista yritystä ja mietitään, että pitääkö sinne Venäjälle lähteä ja pelko on varmaan semmoinen juttu, mikä siinä tulee. Pitääkö Venäjälle lähtemistä pelätä? No mä sanoisin näin, että jos mulla olisi yritys Venäjällä, mä olisin suomalainen yrittäjä ja mulla yritykseni menestyisi siellä vallan mainiosti, niin estääkseni kilpailijoiden tuloa, kyllä mä pelottelisin, että älkää ihmeessä menkö Venäjälle kauppaa. Mutta mä sanoisin näin, että Venäjälle lähteminen, siis se ei ole sen kummempaa, kun lähtee Ruotsiin, kun lähtee tänä päivänä Saksaan. Eli hyvin länsimaista, hyvin turvallista, sanoisin, kauppakäyntiä voi harrastaa Venäjällä. Eli pääsääntöisesti näin. Toki on niitä tarinoita, jotka vähän eroavat, mutta niistä tahotaan tehdä vähän isompaa juttua. Et Venäjällä on yksi hyvä sanonta, että tehdään kärpäsestä norsun, niin uskoisin, että tämä olisi yksi niistä. Että mä sanon vahvasti, että kannattaa lähteä Venäjälle. Jopa seminaarissa viimeisenä slaidin on Arnold Schwarzeneggerin kommentti siitä, että Venäjälle kannattaa lähteä. Venäjä on vähän niin kuin kultakaivos, että you just have to go there and get it, oli hänen viimeiset sanat. Okei, hyvä. No, jos sitä lähtemistä ei sit tarvitse pelätä, niin mikä siinä olisi niin semmoinen tärkein asia, että pitääkö osata kieltä, tuntea kulttuuria, voi olla hyvä viinapää vai mikä olisi tärkein juttu? No sanoisin näin, että jos, toi on hyvä pointti, että jos kotitehtävät ei ole tehty täällä Suomessa kunnolla, niin sitten kannattaa pelätä. Mutta jos kotitehtävät on hoidettu kunnolla täältä päin, niin uskoisin, että toiminta Venäjällä on hyvin helppoa. Eli mitä kannattaa osata ennen kuin lähtee Venäjälle? Ensinnäkin on pohjana kieli, toisena pohjana tulee kulttuuri- ja historian tunteminen, lainsäädäntö, ja sitten tulee Suomen-Venäjän raja ja lähtee toimintaa Venäjälle päin. Niin sanoisin näin, että kannattaa tutustua venäläisyyteen vähän tarkemmin. Eli siis ei tarvitse edes osata ehkä kieltä, voi lukea venäläistä kirjallisuutta. Siitä on suomennettu monia painoja monista eri kirjailijoista, Dostojevskin, Tšekhovin kirjat, Puškin kirjat. Niissä piilee se venäläisyyden avaimet siihen venäläisyyden tuntemiseen. Pitää olla kunnossa asiakirjat, luvat, tullaus on oltava hoidettu kunnolla. Tuossa olin eilen SVK:n tilaisuudessa, siellä puhuttiin, että tullaus on kaikista hankalin ongelma, tai suurin ongelma, mihin suomalaiset yrittäjät törmää, kun lähtee Venäjälle. Okei, joo.
No, tuosta itse asiassa tuleekin mieleen, että miten se kaupan käymisen tavat eroaa, sit niin kuin ihan kun ryhdytään puhumaan siitä bisneksen tekemisestä. Joo. Kaupan tavat voisivat erota sillä tavalla, että pöydän toisella puolella istuu ihan eri henkilöt. Eli jos suomalainen yrittäjä, joka on toiminut aika pitkään täällä Suomessa, ja Matti Meikäläinen kyllä tuntee toisen Matti Meikäläisen tavat ja kulttuurin, niin se on hyvin helppoa toimia täällä toisen suomalaisen kanssa. Mutta silloin kun lähtee Venäjälle, niin siellä istuu sitten toinen henkilö. Hänellä on omat kulttuurit, hänellä on omat perinnöt, hänellä on omat tavat. Ja tavallaan hänenkin mielestään, hänen näkökulmastaan istuu sitten suomalainen Matti Meikäläinen, jolla on ihan omat tavat ja kulttuurit. Mutta mä sanoisin näin, että venäläiset ovat hyvin alttiita muuttumaan neuvottelutilanteissa, kun he tapaavat ulkomaalaisia partnereitaan. Okay. Ja sanoisin näin, että monet asiat, mitä ehkä venäläiset eivät antaisi anteeksi toisille venäläisille. Sanotaan näin, että jotain ei päästä naista ennen itseään, ei avaa naisille ovea tai mies kättelee naista tervehtiessään, niin venäläisellä on tabuuta. Mutta kyllä se annetaan anteeksi ja ymmärretään, että hän on ulkomaalainen, hän ei tunne meidän kulttuuria. Ja näihin asioihin ei perehdytä niin paljon. Aivan. Niin, sitten toi on tietysti varmaan semmoinenkin pointti, että mikä suomalaisen kannattaa muistaa on se, että myös se venäläinen kauppakumppani haluaa tehdä bisnestä. Eli ei ole pelkästään niin, että me halutaan, me ollaan menossa sinne ja vuolemaan kultaa ja venäläiset sitten vaan toimii omalla tavalla, vaan myös he haluaa niin kuin, tehdä hyvää kauppaa. Okei, hei. Win-win. Niin. Eli näihin asioihin tarjoaa vastauksia ja apuja Kesytä äiti Venäjä-seminaari, päivän tapahtuma täällä Hansalaisopistossa ja Arsen kertoo silloin lisää. Hei, kiitos Arsen ja nähdään Hansalaisopistossa. Kiitoksia teille, Jukka. Tervetuloa mukaan.